tervetuloa Hehkuelämään videon pariin. Mika, kukapa suurmies on sanonut, että kun avaat ikkunan, saat raitista ilmaa, mutta myös hyttysiä. Saako luntata? Täältä löytyy. No, se on Kiinan entinen johtaja Deng Xiaoping. Ja hän tarkoitti sillä sitä, että kun tulee hyviä asioita, niin sitten on aina, jo voi olla vähän huonoakin juttuja. Esimerkiksi kustannus tai joku ikävyys ja aina on jotakin huolta ja murhetta. Ja näinhän se on, että elämä harvoin on sellaista, että olisi ihan auvoista, vaan no, ihmiset on erilaisia, voi murehtia ja pohtia erilaisia asioita. Mutta nehän kuuluu elämään, vastoinkäymiset. Mm, kyllä. Mites sitten niin kun arvostuskysymys? Että on jotain tärkeitä, sulle tärkeitä asioita, merkityksellisiä asioita, mutta ne on sulla joka päivä sun elämässä. Niin. Muistatko sä olla kiitollinen niistä joka päivä? No, kyllä mä aika paljon kuulen tällaisen termin kuin itsestäänselvyys. Mm-hmm. Että sehän on itsestäänselvyys, että teemme jotain. On itsestään, sinä oot mulle itsestäänselvyys, oot siinä minä joka päivä. Minä huonekalu kuule. Joo, silloin on aika metsässä, jos tämmöisiä tärkeitä asioita kutsutaan itsestäänselvyys. On itsestäänselvää, että meille tulee sähköä tuolta seinästä ja vettä hanasta. Ei se ole. Sitten sinä päivänä, kun se itsestäänselvyys katoaa, niin voi olla hukassa. Ja tämähän onkin sellainen jännä juttu, kun näkee lehtiotsikoita ja miten julkimot ja suurmiehet, naiset puhuvat, että se pysäytti, kun loukkaannuun tai tuli kolari tai läheinen sairastui, saatikko joku, se pysäytti. Niin, miksei osata arvostaa niitä asioita niin kuin ihan tavallisessa arjessa joka päivä, silloin kun ne on meidän kenen ulottuvilla. Niin, en tiedä, onko se arvostamista sinällään, vaan se, että se tulisi yllätyksenä ja onko jotakin jäänyt tekemättä ja pohtimatta. Minä olen aika julma, mutta miltä tämä kuulostaa sinusta, että kun minä olen orpo, minun vanhemmat on kuollut. He olivat kohtalaisen iäkkäitä joka kerta, kun minä läksin heidän luotaan, niin minulla oli semmoinen ajatus mielessä, että tämä on viimeinen kerta, kun näen heidät elossa. Eli vaikka kuinka olisi kiukuttanut joku juttu tai muuta, niin ei siinä tapaamisen loppuvaiheessa ei mitään riitaa, eikä aina hyvällä mielellä, ja muistan äitini siellä portailla vilkuttamassa. Ja sitten kun he menehtyivät, niin silloin mulla oli siitä hyvä mieli, kaiken sen surun myötä, että ei jäänyt mitään sanomatta, ei jäänyt mitään kaivelemaan. Ja kuinka moni murehtii sitä, että jäi se riita viimeiseksi, niin, kyllä, tai kyllä. Jäi jotain keskeneräksi, jäi selvittämättä. Joo, kyllä. Ei paha mieli. Ja jää sitten elämään sen kanssa. Et eihän se mikään yllätys ole, jos 80 ihminen kuolee. Hyvänen aika. Et se on väistämätöntä. Joku ennemmin, joku myöhemmin, mutta siihen kyllä sillä tavalla voi jo alkaa varautua hyvissä ajoin.